Ja myös seuraavaksi tapahtuu nimittäin kolmen joukkueen niin sanottu tornado-ottelu, joka ei olekaan ihan perusjoukkueottelu, kun normaalisti he vaihtavat kehävuoroa, niin nyt kaikki ovatkin yhtä aikaa kehässä. Kuusi kappaleen, joten erityisen tarkasti nyt varokaa, voi lentää ihmislihaa naamaan, ei sovi veganille, ei kellekään. Mennään asiaan. Ensimmäinen joukkue, he ovat H.C. Andersen ja Koura! I wanna do bad things with you. Täältä saapuu estradille erikoinen poritus H.C. Andersen sekä Koura. Luvassa seuraavaksi kolmen joukkueen tornado-ottelu. Eli yhteensä kuusi painijaa kehässä samaan aikaan. Mitähän tästäkin mahtaa oikein tulla? H.C. siellä kävi hieman ottavassa eturivin mammaan lähempää tuttavuutta ja Koura sillä aikaa tyynen rauhallisesti astelee kehään ja on valmis kohtaamaan vastustajansa, joita on tällä kertaa useampi kappale. Sieltä H.C.kin vielä kiepsauttaa itsensä kehän puolelle ja seuraavana Jonathan Cutler. Joukkueen numero 2 edustaa Dynastiaa. He ovat Septimus ja Salon Street. Salomon Street sekä Septimus, Dynastian edustajat. Street ja Septimus ovat FCFn joukkueen mestaruusturnauksessa edenneet oikein hyvin. Ehkä heillä tulevaisuudessa mahdollisesti joukkueen mestaruus hyöt lanteillaan, kun tekevät sisääntuloon estradille, mutta ei vielä tässä vaiheessa. Siellä on monta muutakin pätevää joukkuetta joukkueturnauksessa. Ja tänään tosiaan luvassa tornado mähinää. Yleisö ei tunnu hirveästi näistä Dynastian edustajista perustavan. Viimeisenä kehään saapuvat linnunradan tuolta puolen painigalaksin suojelijat Stella ja Valta Astralinie 3000! Todelliset galaksien supersankarit, herra jeepus, mitkä viitat. Kyllä vaan. Astraali-ilmiö 3000 eli Stella ja Valta. Heillä on tosiaan nykyään tällaiset oikein hienot viitat. No supersankarit tarvitsevat hei viitan. Se on aivan totta. Ja näin näyttää kerran yleisökin nauttivan näistä komeista koltuista. Stella. Silmä lepää. Kyllä. Pahemmat epileptikot voivat ehkä katsoa muualle, sillä melkoista välkettä noista paljeteista lähtee. Mutta olin sitä sanomassa, että Stella ja Valta ovat FCFn uusinta tulokaskaartia, mutta ovat kuitenkin verrattain pienessä ajassa saaneet yleisön hyvin vahvasti puolelleen. Ja no mutta katso nyt noita, kuka voi olla rakastamatta? Kukapa ei rakastaisi avaruusoliota. Aivan kuten Lordi sanoi, would you love a monster man, niin tässä tapauksessa ehkä would you love an alien. Niin, näillä on kyllä aika hyvät bileet täällä. Kyllä. Ja tosiaan seuraavassa ottelussa on kuusi henkilöä samaan aikaan kehässä, ja se kuka ensimmäisenä selättää jonkun toisen joukkueen osanottajan tai laittaa luovuttamaan, niin se on voitto ansaittu sitten. Joo. Katsotaan minkälainen myllerrys tästä oikein saadaan aikaan. Nyt sieltä lähdetään
kouran kimppuun. Kannattaa eittämättä lähteä ensimmäisen kouran kimppuun. Hän on kaikista suurin osanottaja tästä ja jos hänet saa kaadettua, niin siinä on aika iso etu jo. Kouran lanaa tupla pyykkärillä molemmat astraali-ilmiön tyypit mattoon ja Reed ja Sepi lähtevät sieltä päälle. Ja supleksia yrittävät kouralle, mutta koura on massiivinen ja vahva, niin häntä ei tuosta vaan supleksata. Ja koura yrittää taas tuplapyykkäriä. Sieltä Septimus kiepsautetaan ulkopuolelle. Heippa hei. Ja koura lähtee sieltä myöskin. Sieltä lähtee astraali-ilmiö nousemaan. Joo, Stella komeasti pomppii sieltä köysien yli. Stella hyppää HC päälle. Ja samaan aikaan kehässä valta on pinteessä. Dynastia höykyttää. Ja nyt Dynastia hakee lopetusta liikettään. Stella tulee takaisin kehään. Joo, Stella tulee sieltä kuitenkin pelastamaan. Potkaisee Septimuksen nilujaa, että potkaisee hänet pois kehästä. Ja valta sai arm dragattyä Stridin pois. Jos valta olisi ottanut tämän... Super... Ei ollut superpotku, vaan tuplapotku. Keskivartalon aika komea liike. Ja nyt Astraliilmiö 3000 seisoo kehässä. Ainoana. Kyllä. Yleisö rakastaa heitä. Ja nyt Stella menee yläpöydälle ja oi, hyppää sieltä Dynastia mikä päälle. Hyppy. Ja samaan aikaan valta tekee suicide divein köysien läpi. Ja mikä sukellus. Kyllä, kyllä. Härre. En haluaisi kyllä itse saada avaruusoliotani päälle, mikäli olisi tällä taistelutantereella. Kehän laidalla on nimittäin kovaa asfalttia. Joo. Ja nyt Astraali-ilmiö 3000 on kehässä ja Septimus keskellä kehää. Astraali-ilmiö lähtee kenties hakemaan sieltä lopetusliikettään. Ja toistella läväytetään Septimuksen päälle selätys. Upeaa. Mutta Street tulee sieltä vielä keskeyttämään selätyksen. Valta antaa kyynärpäätä Streetille kasvoihin ja tai kaulalle. Street kääntää vallan heiton, ottaa hänet, olkaa myös Samoan Drop. Ouch. Samoalainen tipautus ja oi, herra jestas, iso körillä suoraan rintalastalle. Ja yksi, kaksi, mutta ei, valta sieltä vielä urheasti punnertaa. Samaan aikaan koura on tullut nyt kehään. Nyt on kyllä. Koura siellä HC. Niin, miten siellä HC:llä oikein menee? Siellähän HC näyttää vähän huonolta kehän ulkopuolella. Koura yrittää lanata Stridin, mutta Stridi sai kyynärpään ylös ja Strid hyppää keskellä köydet, mutta koura iskee moukarilla keskivartaloon. Septimus yrittää tulla reunalta, mutta koura iskee hänetkin alas. HC taitaa enemmän ulkopuolelta tyytyä kannustamaan kouraa. Kyllä, heillä on vähän erilainen tämä joukkojen taktiikka. Ja Stella saa tuta kouran raivon. No nyt. Nyt on HC:kin kehässä ja yrittää konsultoida joukkojen toveriaan. No totta kai, koska nyt ollaan ainoana kehässä. Vielä Stella joutuu HC:n pinteeseen. Ja HC nostaa Stellan. Pitää Stella ja oi, iskee sieltä. Yksi, kaksi ja... Mutta valta ehtii väliin. Kyllä, viime hetkellä valta tulee pelastamaan. Tässä kyllä sattuu ja tapahtuu. Mitä mähinää. Sitä itseään. Valta lepäilee vähän. Ja nyt koura ihan lähettää HC:n kohti valtaa, mutta valta nostaa jalat ja potkaisee HC:n päin kouraa. Meeting siinä of minds. Molemmat vähän. Ja nyt valta nousee ja iskee tupla DDT. Komea liike. Mikä liike. Kaksi kärvästä yhdellä iskulla. No kyllä. Ja mikä ajoitus. Vai sanoisin kenties kaksi friikkiä yhdellä iskulla. Nyt Street nostaa valtan olkapäilleen. Mutta valta pääsee pois kyllä. Vauhtia köysistä ja sitten kyynärpäätä päin. Ja nyt sieltä Septimus tulee valtan takaa ja valta hänetkin lanaa. Saa hänkin kyynärpäästä. Valta taitaa hakea jotain lopetusta. Tuleeko sieltä monkey flip kyllä vai? Kyllä sieltä tulee monkey flip. Samaan aikaan Stella nousee toiseen nurkkaukseen. Ylimmällä köydellä ollaan siellä ja oi, kyllä Septimus. Septimus kanveesi ja Septimus pyörähtää oi sieltä. Kyllä. Ei ole enää Septimus jaloillaan, vaan on kehän ulkopuolella ilmeisesti makuasennossa. Ja nyt valta hyppää yläköyden kautta ja tööttää Stridin mattoon, hakee selätystä. Mutta vaikka siihen tulisi Stella vielä apuun. Ja nyt koura tuli kehään niin takaisin. HC vielä rämpii siellä kehän ulkopuolella. Ei, koura iskee koura-pommin. Valta läsähtää mattoon kuin kärpänen. Nyt on Stella pinteessä. Mutta Stella pääsee pois pinteestä ja yrittää saada koura. Yritti sunset-lippiä, mutta koura
Koura esti, mutta Koura kuitenkin tuli vielä takamukselleen. Siellä ei ollut ketään kotona. Ei, nyt Stella hyppää ja oi, Hurrikan rannalla. Koura suoraan nurkkaukseen. Lennokasta liikehdintää. Mutta mitä isompi hirviö, niin se isommin se ritisee, kun se kaatuu. Näinhän se on. Panther tömättää. Valta virittelee. Tamppaa mattoa molemmilla jaloillaan. Ja Valta hyökkää sitä ja oi, potkaisee Kouraa suoraan lärviin. Koura on vanveesissa. Selätys. Ja HC tulee taas. Ei auttanut, vaikka Stella tuli pitelemään myös isoa. Joo, tuossa aiemminhan yrittivät jo tällaista tuplaselätystä. Kyllä. Tällaisessa ottelussa se on sallittua, koska tässä hän ei, no ei ihan normaalit säännöt päde. Tuollaisia. HC siellä antaa lempeä avaruuden oliolle. Valta kuitenkin. Tuo on tuommoisia mielipelejä, mind gamesseja. Kyllä. Kuitenkin. HC penkoilee nurkassa. Valta asemoituu ja Stella tulee sieltä ja iskee Poetry in Motion liikkeen. Kaunista runoutta liikkeessä. Stella selättää, mutta Septimus tulee monottamaan. Kyllä. Kuitenkin kuka tahansa saa keskeyttää kenen tahansa selätyksen. Ja oi, Septimus iskee backbreakerin. Nyt on molemmat avaruus ilmiö 3000 kanveesissa. Paitsi Stella nousi juuri ylös, köysit vauhtia sieltä sitten. Oi, mikä neckbreaker keskelle kehää. Nyt oli kyllä niin nopea käännös, että en ehtinyt kyllä mukaan. Stella selättää, mutta Street tulee sieltä keskeyttämään selätyksen. Kyllä, nyt lähtee Stella ja päin. Sieltä päin köysiä mentiin. Köysiä. Ja uudestaan. Mutta ja Stella onnistuu väistämään. Ja Stella lähettää pääsaksilla Streetin suoraan päin Septimusta. Astraali ilmiö 3000 oikein hyvässä virässä. No kyllä. Sieltä uudelleen Valta lähtee asemoimaan, tai asemoituu. Ja uusi Poetry in Motion. Mutta Street nappaakin Stellan kiinni. Ja heittää suoraan Valtan päälle. Mutta tuohan on tuollaista niin kuin ympäristön hyväksikäyttöä. Nyt taas Septimus iskee Hammerlock DDT:n suoraan keskelle kehää. Valta ottaa osumaa. Street huutaa dynastia. Ja nyt on Stella pinteessä. Ja sieltä Stella pää edellä mattoon ja German suplexilla ja suoraan selätykseen. Ja dynastia voittaa tämän tornado-koitoksen.